Olen Matti Rantanen, tällä hetkellä Brysselissä asuva naantalilainen. Naantali on minulle rakas ja siksi tahdonkin olla todistamassa sen kehitystä ja elinvoimaisuutta, vaikka nyt seuraankin asioita vähän kauempaa. Naantali ansaitsee päättäjät, jotka suhtautuvat siihen intohimoisesti. Ymmärtävät sen ainutlaatuisuuden ja tahtovat kehittää kaupunkia sen nykyisille ja tuleville asukkaille. Toni on naantalilainen henkeen ja vereen. Päättäjä, jolle tärkeintä on se, että kaikilla kaupunkilaisilla on hyvä olla omassa kotikunnassaan. Toni on aina positiivinen ja Tonilla on aina aikaa keskustella ja kuunnella. Mun kokemuksen mukaan Toni on joukkuepelaaja, joka suhtautuu avoimesti niin asioihin kuin ihmisiin. Arvostaa muiden tekemää työtä, kunnioittaa muiden ajatuksia ja näkemyksiä, vaikka ne eroisikin omasta. Toni tekee päätökset oman järkensä, näkemyksensä ja omatuntonsa mukaan, mutta osana joukkuetta ja muita kunnioittaen. Sen lisäksi, että mä arvostan Tonin sitoutumista yhteisten asioiden hoitamiseen, mä arvostan Tonin saavutuksia myös politiikan ulkopuolella. Toni tietää, mitä työnteko on, ja Toni tietää, mitä yrittäjyys on sanan varsinaisessa merkityksessä. Hän on jo nuorena luonut yrityksen, jolla on nykyään menestyvä liiketoiminta ja jota kautta hän myös tukee naantalilaista nuorisoa ja harrastustoimintaa. Toni kuuluu ihmisiin, joista ihmettelen, miten jollain voi riittää aikaa niin paljon. Ja vastaukseksi olen itselleni antanut, että Toni tekee kaiken sydämellä. Toni ei ole mukana velvollisuudesta, vaan innostuksesta ja aidosta kiinnostuksesta. Naantali on ansainnut Tonin ja Toni on ansainnut sinun äänesi.